Moi. Nyt on perjantai aamu ja tänään Israel on iskenyt Iraniin. Minusta olisi ollut viisautta pidättäytyä tästä vastaiskusta ja nyt pitää toivoa, että tämä kostonkierre ei jatkuisi ja tilanne ei eskaloituisi täydeksi sodaksi lähidässä. USAssa huomenna edustajahuoneessa äänestetään Ukrainan tukipaketista. Toivokaamme siitä äänestyksestä oikeita lopputulosta eli vahvaa tukea Ukrainalle. Ja Gaasassa sodan aloittanut Hamas on kieltäytynyt väliaikaisesta tulitauosta ja panttivankien vapauttamisesta, vaikka juuri tuolla saataisiin siellä tappaminen loppumaan tässä ja nyt. täällä kotimaassa eilen torstai-iltana Yleisradion TVn pääuutislähetyksessä oli ykkösuutisena se, että maahanmuuttopolitiikkaa tiukennetaan eräältä osin. Esimerkiksi jos ei ole laillista oikeutta olla Suomessa, niin henkilön tulee poistua tai hänet poistetaan maasta tehokkaasti. Hyvä niin. Uutisissa haastateltiin eri pakolaisten ja maahanmuuttajien kanssa toimivien järjestöjen edustajia, jotka luonnollisesti kritisoivat hallituksen aikeita. Mutta sen jälkeen itse deskissä, eli siinä uutistilanteessa, oli haastateltavana Erna Booström, joka esiteltiin siirtolaisinstituutin tutkijaksi. Ja hän tietysti ankarasti arvosteli hallituksen aikeita. Siis tämä tutkija. Mutta siinä ei hänen nimensä kohdalla kerrottu sanallakaan, että tämän tutkijuuden lisäksi hän on tämmöinen pakolais- ja maahanmuuttoaktivisti. Ja nyt luen, mitä hän itse sanoi muutama kuukausi sitten tiedon julkistamisen neuvottelukunnan haastattelussa näistä rooleista. Sitaatti. Aktivismi on opettanut minulle hirveästi turvapaikka-asioista. Tiedän, miten järjestelmä toimii turvapaikan hakijoiden näkökulmasta. Jos olisin pelkkä tutkija, en pystyisi näkemään samaa. Sitaatti kiinni. Eli tämä tutkija, jonka minäkin olen tavannut juuri aktivismin puitteissa ja on mukava ihminen, niin itse sanoo, miten oleellista on se, että hän on tutkijuuden lisäksi myös aktivisti. Mutta ei. Yleisradion TV-uutisissa ei kerrota, että tämä puolueettomana tutkijana eräältä tavoin studioon tuotu aktivisti tutkija on myös aktivisti. Poliisi uutiston Suomen ö, varmasti luotettavin uutislähetys, minäkin luotan, mutta en käsitä, miksi Yle ei kertonut, että tämä ihminen ei ole pelkkä tutkija, vaan myös aktivisti. Ja sitten illan radiouutisissa, esimerkiksi puolen yön uutissa, kerrottiin, että tutkija Bustam sanoo sitä ja tätä. Jos tämä, että Yle ei kertonut tätä siinä esittelytekstissä, johtuu siitä, että sitä ei tiedetty, kyse on ammattitaidottomuudesta. Jos taas se tiedettiin, mutta sitä ei kerrottu, niin kyse on eräänlaista harhaanjohtamisesta. Aikamoinen riman alitus Yleltä. Samalla pitää kuitenkin kiittää. Yle nimittäin oikasi eilen illalla edellisen illan uutisista, kun siellä oli pylväät eläkeläisten kuukausitulosta ja sitten siellä oli verotuksen muutokset, miinukset vuodessa. Niin siinä meni monelta eläkeläiseltä varmasti iltakahvit väärään kurkkuun, kun luuli, että nämä miinukset oli kuukaudessa, mutta tämän yleisradio onneksi oikasi. Saa nähdä, saavatko ensi kerralla Bussemin titteliksi myös sen, että hän on näiden asioiden aktivisti. Ja totta kai hänelle kuuluu sananvapaus ja häntä saa haastatella ja hänellä on varmasti hyviä näkemyksiä mutta eikö olisi rehellistä ja reilua kertoa katsojille ja kuuntelijoille, mitkä roolit hänellä on? No, joka tapauksessa täällä kotimaassa pääasia tietysti on ollut tämä kehysriihi. Ja tässä on käppyrä, jonka näytin viime BenTVssä koululaisille. Ja näytän tämän nyt teillekin siksi, että kehysriihin päätöksiä arvioitessa on mielettömän tärkeää ymmärtää iso kuva, eli miksi Miksi joudumme tekemään näitä julkista taloutta vaavistavia päätöksiä? Tässä on 20 vuotta sitten kaikki Pohjoismaat julkinen velkasuhteessa BKT oli täällä ehkä siinä 40 prosentissa vähän yli. Ja nyt 20 vuotta myöhemmin muut Pohjoismaat ovat täällä 30 prosentissa. Ja missä on Suomi? Se on täällä seitsemässä viidessä kohta 80 prosentissa. Eli velka, julkinen velka suhteessa BKT. Näin ei voida jatkaa. Siis ei voida jatkaa. Ja sen vuoksi me teemme näitä inhottavia, ikäviä, julkista taloutta sopeuttavia ratkaisuja. Nyt kun on tehty näitä päätöksiä kehysriihessä, niin Kaiken maailman tarkkailijat, jälkiviisaat, Ylen Aamu-TV ja muuta puhuu siitä, että miksei kasvua, miksei kasvua. No, hallitus teki merkittävän kasvupanostuspäätöksen. Siinä on tämmöinen investointien veroporkkana ja muitakin ratkaisuja. Mutta samaan hengenvetoon, kun vaaditaan kasvua vahvistavia päätöksiä, samaan hengenvetoon vaaditaan, että miksi ei kiristetä enemmän työnteon ja varsinkin hyvää palkkaa saavien ja yrittäjien verotusta. Niin voisiko joku ekonomisti nyt kertoa kaikille näille viisastelijoille, että työnteon ja yrittämisen verotus on myrkkyä talouskasvulle. Siis vaikuttaa haittaavasti taloudelliseen kasvuun. Kaikki veronkiristykset vaikuttaa haittaavasti, mutta nimenomaan työnteon ja yrittämisen verotuksen kiristäminen vaikuttaa haitallisimmin talouden kasvua. Eli vaaditte kasvua, mutta vaaditte sellaisia veronkiristyksiä, jotka haittaa kasvua. Tämän sanottuani sanon toki, että kyllä sielläkin totta kai on tekemistä. Esimerkiksi itse en hyväksy nykyisen muotoista listaamattomien yhtiöiden osinkoverohuojennusta, joka kannustaa liian hyvään ja tuottoisaan verosuunnitteluun. Nyt sitten kehys siihen päätöksestä. Tossa oli miksi. Ja kun joudutaan tekemään näin rankkoja päätöksiä, niin kyllä ne ulottuu aivan kaikki. Ja totta kai nyt joka päivä, joka aamu, joka ilta televisioon, radioon, lehtiin tulee eri tahojen ihmisiä, jotka kertovat, miksi heihin kohdistuvat säästöt ovat vääriä ja pitäisi säästää jostain muualta. Ja tämä on aivan ymmärrettävää, koska säästöpäätökset, veronkiristykset on ikäviä ja vaikuttavat kielteisesti näihin ihmisiin, näihin organisaatioihin, näihin järjestöihin. Se on niin kuin fakta. Mutta ei ole olemassa sellaisia säästöpäätöksiä tai veronkiristyksiä, joilla ei olisi näitä ikäviä vaikutuksia. Ja tässä on pyritty tekemään mahdollisimman kattavasti näitä ratkaisuja. Paljon puhutaan oikeudenmukaisuudesta, siitä on jokaisella oma käsityksensä. Minusta esimerkiksi ei ole oikeudenmukaista, että ihminen voi itse käytännössä lähes päättää, elääkö hän sosiaaliturvan varassa vai meneekö hän pienipalkkaaseen työhön. Ei ole oikeudenmukaista, että suunnilleen saman saa molemmissa vaihtoehdoissa. Mutta kaikkein suurin tai lähes kaikkein suurin epäoikeudenmukaisuus on se, että me jatkaisimme elämistä nykytavalla tulevien sukupolvien piikkiin. Olisi Todella epäoikeudenmukaista, että me emme tekisi mitään tämän taloustilanteen hallitsemiseksi ja hillitsemiseksi ja pantaisiin jälkeemme tulevat maksamaan. Näin ajateltiin Marinin hallituksessa, mutta näin ei voida toimia vastuullisesti, kun halutaan toimia, kuten Orpon hallitus haluaa. Hallituksen verolinja on siis se, että mieluummin verottaa haittoja ja kuluttamista kuin työntekoa ja yrittämistä. Mutta varsinaisista säästöistä ehkä eniten ihan viime päivinä on keskusteltu soteen, siis sosiaali- ja terveyspalveluihin liittyvistä inhottavista välttämättömistä säästöpäätöksistä. Marini hallitus teki sote jossa oli vain kaksi ongelmaa. Ei ollut rahaa eikä ollut hoitajia. Ja nyt hallitus joutuu korjaavia toimia tekemään. Mutta kun nyt on niin ankarasti arvosteltu sitä, että puututaan hoitajamitoitukseen, puututaan tähän hoitotakuuseen, niin otetaan nyt kuitenkin öö, pö pö pö, eilisestä Hesarista, mitä Pirkanmaan hyvinvointialueen johtaja Marina Erhola sanoo tästä hoitomitoituksen korjaamisesta. Hän sanoo näin, sitaatti, muutos on vähäinen, mutta jonkun verran helpotusta voi tulla, siis hyvinvointialueen näkökulmasta. Nyt olemme joutuneet sulkemaan tarvittaviakin hoitopaikkoja ja ostamaan vuokratyövoimaa, kun mitotuksia ei ole saatu toteutumaan. Sitaatti kiinni. Eli on jouduttu sulkemaan paikkoja, jouduttu sitä kallista vuokratyövoimaa käyttämään, kun mitotuksia ei ole saatu kiinni. Ja nyt sitten 0,65-0,6, joka sekin on siis parempi kuin silloin pari vaalikautta sitten, kun vaalit käytiin tällä teemalla. Toinen paljon arvostelua herättänyt säästö tai panostus itse asiassa tänne sotepuoleen on se, että Kela-korvauksia yksityisessä terveydenhuollossa korotetaan tuntuvasti. Ja esimerkiksi THLn tutkija Liina-Kaisa Tynkkönen sanoo tässä samassa jutussa, että sitaatti, hänen mukaansa niiden korvaustaso ei ole niin suuri, että yksityinen terveydenhuolto olisi pienituloiselle ihmiselle aito vaihtoehto, sitaatti kiinni. Tarkoitushan on, että kun siellä on jonoa, pitkää jonoa hoitoon siellä julkisapuolla, niin eivät ne pienituloisimmat, mutta ne maksukykyisemmät siirtyisivät yksityisten palvelujen piiriin ja sillä tavoin jono lyhenisi ja nämä pienituloiset pääsisivät nopeammin hoitoon. Mikäli tämä ei toimi, siis mikäli tämä kelakorvausten korottaminen ei edesauta tässä jonojen lyhentämisessä, niin ainakin minä olen valmis tarkastelemaan asiaa uudelleen ja vaikka peruuttamaan tämän ratkaisun, mutta tämä tässä on ideana. Mulla olisi paljon sanottavaa siitä, mitä opiskelijat tällä hetkellä huutaa. Mulla olisi paljon sanottavaa siitä, miten opposition tyhjät tynnyrit kolisee, kun niille antaa vaihtoehtoa, mutta ajan vuoksi niin palaan siihen vaikka ensi kerralla. Eli tällä kertaa lopetan tähän. Moikka! Mä en ymmärrä tätä opiskelijoiden huutoa kysehän on väliaikaista elämävaiheesta, joka parantaa heidän tulevia työmahdollisuuksiaan, palkkaansa ja kaikkea. Ja sitten tämä asumistuki. Siis se, että ne joutuu niistä yksiöistä luopumaan jossain kaupungin keskusta lähellä ja ehkä palaamaan jonnekin vähän kauemmas keskustasta tai johonkin asuntoon, jos, joka on solu, joka on rakennettu opiskelijoille opiskelija niin hirveä huuto. Siis omilla rahoillaan tai isänsä rahoilla saa mun puolesta asua kuinka hulppeasti halu. Mutta onko veronmaksajan todella maksettava siitä, että opiskelijat saa asua yksiöissä kaupunkien keskustoissa? En käsitä. En todellakaan käsitä.